Terve vaan kaikille, ja vaikka mä oon tällä kertaa kahvin kanssa, niin tää ei oo aamukahvisleikkari tahtiin. Tää on ihan pikainen vlogi, missä mä vähän käyn, että mitä mä oon lähiaikoina tehnyt, että minkä takia ei ole paljon tullut videoita, ja mitä mä alan tämän kanavan kanssa tekemään ensi viikosta eteenpäin. Aloitetaan ihan sellaisella, että mulla on ollut aika paljon kirjoiteltavaa tänne Live Gamersiin. Mulla on ollut paljon artikkeleja, arvosteluja. Niissä on mennyt ihan jäätävästi aikaa. Ei ole tullut mitään oikein mielenkiintoista eteen, mistä mä olisin voinut tehdä yhtään mitään. Mutta ensi viikolla alkaa uutta matskua, joten mä kerron niistä ihan kohta puolin. Mutta näiden arvosteluiden ja artikkeleiden lisäksi mä kävin eilen tuolla Gamerin Game Nightissa. Järkkäsivät Helsingissä sellaisen, kävi kääntymässä. Ja ne siellä kuvaili, ja meikäläinen pääsi haastatteluun varmaan jossain vaiheessa. Katsotaan ensi viikon loppupuolella, että onko ne leikannut mut tulos. Mut joo, siellä dirttiä pelailtiin aika paljon. Juotiin ja syötiin ja et cetera. Oli ihan helvetin hieno reissu siinä mielessä, että vaikka dirtti ei nyt ihan semmonen huippupeli ollutkaan, mitä mä toivoin, että se olisi, niin seura oli ainakin helvetin mukavaa, että sieltä löytyy hemmetin paljon jengiä, ketkä oli niinku YouTubessa, teki jotain omia videoita. Ja mä kävin itse asiassa semmoisen kattoo, se on GameStorm-peliohjelma nimellä. Ja mä heitän tohon linkin, käykää katsomassa jätkien peliarvostelu, siellä on pari jaksoa tullut. Ihana hyvä setti meikäläisen mielestä. Ja varmasti tuun jatkossa katsomaan lisää, kun tulee. Pitää olla tämmönen pikainen vlogi. Meikäläinen lähtee kohtaa Live Gamersin synttäreille Helsinkiin. Ja ettei tää nyt mene siihen, että mitä mä oon tehnyt, niin ensi viikolla, tällä viikolla, eilen, Rassu heitti Dead Islandia pihalle. Aloitettiin sellainen pelisarja. Todennäköisesti olette jo kerennyt katsomaan se. Mutta jos ette ole, niin kannattaa käydä katsomassa vähän Dead Islandia. Se on Island. Dead Islandia. Ja ensi viikolla mä hommaan Arma 2 ja siihen DayZ-modin. Et siitä alkaa lisää zombimättöä tulee ja siitä tulee ihan semmonen niinku, se mitä mä oon kattonut, meikäläinen dikkaa siitä pelistä aivan helvetisti. Siis mä todennäköisesti rupean tekemään jonkunnäköistä videosarjaa siitä. Se on vähän auki, että miten mä teen sitten, teekö mä sen let's playna vai teekö mä sen niinku, no let's playna se tulee kuitenkin, mutta se on, että onko se live-kommentarina vai onko se sitten jälkispiikkinä. Se näkee sitten, kun mä saan pelin alle ja toimimaan. Vähän todennäköisesti tuun hakea sellaista zombie-selviytymisopas-tyyppistä showta, joten sitä kannattaa odottaa. Terrariasta on tällä hetkellä sellainen, että me nauhoitettiin Terrariaa tuossa 2-3 viikkoa takaperin, ja ne videot hävis. Rassu on hukannut ne videot jonnekin. Ja siinä kävi sellainen, että Aki veti herneet nenään. En tiedä, että johtuiko se pelistä, todennäköisesti johtui pelistä. Joten tässä käydään vähän nyt neuvotteluja, että jatkaako Agility. Jos jatkaa, asia on kunnossa, mutta siinä hävisi kuitenkin se 1,5 tuntia matskua, että se on tuttu teille. Ja jos Agi ei jatka, niin koitanhan Rassun kanssa puhella, että jos me jatketaan sitten 2, jolloin me saadaan vähän fiksattua tätä kamerasysteemiä, että sitten molemmat voi kuvaa, me saadaan esimerkiksi tänne alalaitaan sellainen, olisiko semmoinen toinen pelaaja koko ajan, ja sitten siihen tulee se mielessä käy, että jos olisi semmoinen, että iso ruutu, niin siinä näkyy toinen pelaaja, ja toinen pelaajalla on pieni ruutu, ja jos niin kuin jotain merkittävää tapahtuu siellä pienessä ruudussa olevalla pelaajalla, niin hommat vaihtuu ympäri.
Mut pitää vähän katsella, miten se homma toimii. Sellaista. Tän piti olla lyhyt vlogi ja tää meni 5 minuuttiin. Mut käykää oikeesti katsomassa tää GameStormi ja käykää kattoo Dead Islandia. Ja ensi viikolla tulee lisää zombeja ja mahdollisesti ehkä Terrariaa. Katsotaan vähän, mihin pystytään. Jatketaan kahvijuontiin.